No niin, tässä pöydällä on nyt sitten tämän laitteen latailuvälineet, eli virtalähde löytyy tästä. Siellä on sitten kaksi USB-liitintä ja sitten löytyy tämmöinen liitin, joka sopii näihin akkuihin. Ja sen voi laittaa tähän suoraan tällä tavalla. Jos lataa yhtä akkua. Jos kuitenkin lataa monta akkua, niin on ehkä järkevämpää laittaa tämmönen laite. Ja tänne pohjaan tämä johto. Ja nyt mulla on 4 latauspaikkaa. 4 akulle yhtä aikaa näin. Mä laitan vaan 2. Siinä latautuu nyt sitten kopterin varsinaiset akut. Lisäksi mä lataan oman kännykän. Ja sitten sieltä löytyy tämmönen USB-C-kaapeli. Ja löytyy tämmönen adapteri micro-USB. Näin. Ja tämä micro-USB-adapteri tarvitaan, jotta saadaan vielä ladattua tämä ohjainyksikkö. Näin. Ja nyt kaikki akut latautuu. Lisäksi pitää tähän kännykkään asentaa semmonen appsi kuin DJI Go. Se kannattaa ladata hyvässä verkkoyhteydessä vaikka VLANissa. On nimittäin aika iso tiedosto se lataustiedosto ja kestää kauan, jos siinä verkkoyhteys on vähänkin hidas. Sitten laitetaan käyttökuntoon nämä kaikki laitteet, eli kaukosäädin aukeaa näin. Sieltä löytyy ohjainten tapit. Ruuvataan ne paikalle, eli ne oli täällä jemmassa, nyt ne on ruuvattu paikalleen. Valitaan sellainen liitin, mikä sopii omaan puhelimeen. Tämä on Apple. Tämä on micro USB ja tuossa on mulle sopiva USB-C. Laitetaan omaan puhelimeen sopiva. Toisessa päässä on aina micro USB. Micro USB pistetään ohjaimeen ja sitten johto täältä välistä näin. Ja sitten omaan kännykkään poistetaan mahdolliset suojakuoret siitä. Pitäisi ladata sitten appsi DJI Go 4. Ja kytketään tämä johto tänne kännykkään sitten toisesta päästä kiinni. Ja laitetaan sitten se DJI Go-ohjelma appsi päälle siitä. Ja tässä kohtaa saattaa tulla sitten semmoinen kysymys, että käynnistetäänkö automaattisesti tämä ohjelma aina kun toi USB-kaapeli kytketään kiinni. Mutta nyt mulla tuli tämmönen ongelma, että tää ei starttaa ollenkaan. Eli jostain syystä tää ajaa tämän puhelimen muistin täyteen video hyvin
helposti. Ja ne pitää aina välissä käydä sitten poistamassa, että muuten toi ei niin kuin käynnisty ollenkaan. Itse tämä kopteri löytyy tämmöisestä kotelosta. Menee pieneen tilaan. Täältä aukeaa varret, joiden päässä potkurit tällä tavalla. Näin. Tuossa on tommoset liuutettavat napit, joista saa akun irti. Otetaan 100% ladattu akku. Tällä tapaa painetaan, naksahtaa. Painetaan tuolla tavalla, vielä käännetään nämä laskeutumistelineet näin. Nyt tää on sitten kasattua. Laitteessa itsessään on hiukan muistia, mutta suositeltavaa on käyttää SD-korttia, jolle löytyy oma paikkansa tämmöisen pienen luukun takaa metallinastat ylöspäin ja sisälle päin laitetaan SD-kortti omalle paikalleen ja painetaan niin kauan, että se naksahtaa ja jää tuonne sisälle. Sitten luukku kiinni. Linssin suoja poistetaan painamalla näitä klipsejä sisälle päin, toisiinsa päin. Avataan sarana. Vedetään suoja pois. Näin. Ja virta menee päälle tästä. Ensin lyhyt painallus ja heti perään pitkä. Näin. Näinpä siinä on virran päällä. Ja tosiaan nyt mun täytyy tässä välissä tyhjentää tätä kännykän muistia vähän, koska toi apps ei nyt mennyt päälle. Kännykän muistista saadaan tilaa vapautettua omat tiedostot, sisäinen muisti. Sitten kansio DJI ja DJI KV4. Ja täällä sitten varsinkin tuolla DJI Record-kansiossa on isoja tiedostoja, jotka voidaan sieltä sitten poistaa. Painetaan pitkästi ja sitten poistaa. Noin. Varsinkin siellä on niitä videotiedostoja, niin niiden poistamisella vapautuu hyvin äkkiä sitten tilaa sinne. Ja nyt kun sitä tilaa on vapautettu, niin uusi yritys laittaa tämä appsi päälle. Ja nyt se suostui sitten käynnistyyn, kun siellä on tilaa siellä laitteen sisäisessä muistissa. Tämä laitetaan päälle painamalla myös lyhyesti ja pitkästi. Näin. Antennit kääntyy saranoidusti tuolta esille näin. Ja sitten pitäisi saada tämä puhelimen wifi kytkeytymään tuohon kopteriin. Etsitään puhelimesta Wi-Fi-asetukset. Painetaan kopterista täältä takaa niin pitkään, että kuuluu kaksi piippausta. Noin, nyt kuuluu kaksi piippausta, niin sen jälkeen tänne pitäisi ilmestyä tänne puhelimen Wi-Fi-verkkoihin yhtenä vaihtoehtona tuon kopterin verkko, eli Mavic Air ja niin päin pois, siinä jotain numeroita perässä. Valitaan se, yhdistetään ja valmis. Ja nyt mulla on siellä ton kopterin verkko sitten pistetty wifiksi. Seuraavassa vaiheessa painetaan Enter Device, Connect to the Aircraft,
Wired Connection. Tässä on jotain ohjeita, miten toi aukaistaan. Next. Next. Ja nyt tää sanoo, että linkitetään nämä laitteet toisiinsa. Siinä lukee Detecting the Aircraft. Ja nyt mä painan tästä niin, että yksi piippaus tulee vastineeksi, eli pitkä painallus. Ja yhden piippauksen jälkeen päästetään irti. Sitten painan tästä Link with the Aircraft. Vielä Link. Vihreä valo rupeaa vilkkuun. Nyt se pyrkii kytkeen ton ohjaimen ja kopterin toisiinsa. Se vihreä valo jää palaan, jos tämä onnistuu, ja sitten done. Sitten vielä go to fly. Asetetaan tää lopullisesti paikalleen tää käännynnykkä tänne näitten pitimien väliin. Puristetaan toi sillä, että se pysyy. Oho, sammutiks mä nyt koko laitteen? Onneksi sen. Sillä, että se pysyy tossa noin. Ja jos siellä jää tämmönen valikko, niin tuolla back-näppäimellä saa sitten tämmösen näytön. Eli nyt me oltais niinku muuten valmiita lähteä lentoon, mutta tässä ei ole GPS-yhteyttä nyt vielä. Mutta tonne sitten tulee vihreä GPS-yhteys on löytynyt, ja se on kyllä syytä löytyä ennen kuin lähtee sitten ulkona lentämään. Eli aika lailla tässä on lentovalmis tilanne. Näinpä tässä sitten on saatu, toi saattaa vähän liikkua tuohon gimbal tuossa, saatu tämä kamerakin kuntoon. Vielä kannattaa kamerasta sen verran, että painaa tästä tämmöisestä napista, missä on noita viivoja ja palloja. Sitten painaa hammaspyörästä. Kannattaa ehdottomasti varmistaa, että storage location on SD card eikä internal storage. Huomattava ero tuossa kapasiteetissa. Täällä on myös näitä muita asetuksia. Voidaan videosaitsista katsoa, että minkä kokoista videota nyt halutaan laittaa. Eli pikseleiden määrät ja montako freimiä sekunnissa kuvataajuutta halutaan käyttää, niin semmosia löytyy tästä. Ja onpa siellä sitten iso säätöä ja eli herkkyyssäätö ja shutter sulkimen säätöä ja kaiken näköisiä säätöjä löytyy sieltä sitten vielä muutakin. Tässä on aika selkeä tämä valikko, niin näitä kannattaa vähän katsella täältä läpi, niin sieltä niitä löytyy. Valkotasapaino on yksi semmoinen, että jos haluaa oikein prima videota, niin kannattaa pistää sunny, aurinkoinen tai cloudy, pilvinen sään mukaan, custom, siellä on vielä mahdollisuus harmaa kortin avulla säätää itse. Valkotasapaino on ihan pro-meininkiä halutaan tehdä. Näin, nyt on tässä kamerankin säädöt aika lailla sitten katsottu kohdilleensa. No niin, sitten etsitään semmonen paikka, missä on tyhjää tilaa ympärillä, tasainen alusta. Ja nyt tässä laitteen näytöllä, mahtaako noin lähelle zoomata, mutta tuossa kohtaa on vihreätä, siinä lukee ready to go. GPS merkiksi siitä, että nyt ollaan valmiita lähtemään, ja silloin toi GPS-yhteys se on painanut mieleen tuon paikan, että missä tää kopteri nyt alun perin on. Eli jos jossain kohtaa haluat palata kotiin, niin tuolla kotinäppäimellä sitten, mikä on tuossa reunassa, niin sillä pystyy palaamaan takaisin sitten samaan pisteeseen, mistä on lähdetty. Voidaan lähteä ihan tällä napilla, missä on nuoli ylös. Ja sitten sviipataan näin.
silloin sitten tämä laite jää lentämään paikalleen ja se on aika immuuni millekään ilmavirroille ja muulle. Eli jos mihinkään nappeihin ei kosketa, niin se melko kivasti pysyy tuossa paikallaan. Ja tästä voisi lähteä lentelemään tai sitten jos mä haluan nätisti laskeutua takaisin, niin tuosta. Ok. Siihen se vähän varotteli, kun siinä oli jotain kasvia, että ei meinaa pystyä laskeutumaan, mutta mä painoin sitä force landing, niin olen kuitenkin katsonut, että siihen pystyy laskeutumaan. Siinä se on sitten laskeutuneen. Itessään tää lentäminen, niin siitä sitten vielä erikseen. Virran sammutus painetaan samalla lailla kuin käynnistäessä lyhyt ja pitkä. Noin, valot sammuu. Suhina loppu. Jaha. Noniin, nyt sammuu myös lähetin.